Portin takaa mä elämää katson. Portin takaa. Tiditititititi. Portin takaa. Tidititititi. Da-da-da-da-da-da-da. Sehän on sunnuntai. Huomenna työpäivä ja ei, tässä on viikonloppu mennyt. Kyllä mulla tuossa kalastusmateriaalikin on. Ai. Kunhan saa jakson tehtyä, niin... Ai ja minä tänä iltana vielä tuossa koettoin. Voi. Tänä iltanakin koettoin tuossa... Vähän kuhia ja Sitten huomenna viimeistään tullaan jaksoa. Tosiaan ultrassa tuli käätyä sitten ja kyllä siellä niinku toinen elämä on tulossa, että toinen vaava, mutta eihän se vasta sitten kun tässä vaiheessa vielä tiedä, että tullaanko se ikinä, että niin alussa, että ei voi vielä tietää, että pitää 12 viikkoa ainakin sitten, että se on turvallisella vesillä niin sanotusti, mutta ainakin olisi tuloillaan semmoista, eihän siinä mitään. Just tuossa mietin, että pösö on vasta vaihtanut, niin ensi vuoden puolella joutuiko se uudestaan auton vaihtamaan, että tuossa tullut yksi henkilö lisse, niin sitten pitää olla kuitenkin kaksi turvaistuinta ja vaanuja ja sun muita kuljettaa sitten tuossa mukana, kun lähtee porukalla, niin se on ostettava sitten se on pakko ostaa melkein se tila-auto. Ruppee papulata olemaan sen verran, että mutta ei siinä mitään. Niitä pitää sitten katella, kun sitten kun se on ajankohtaista. Mutta eipä tässä. Pikkuhiljaa alkaa vihertämään. Kesää sitä tulla puikattaa. Ja melko kuraasta on vielä, kun melko mutaasta vielä, mutta kyllä se siitä kun alkaa kesää tulemaan, niin nyt on vesi ruvennut laskemaan. Siellä on veneekin tuossa, niin nehän tosiaan veneessä vaan siinä ne peräöljyt ja moottoröljyt, niin ne on tuolla autotallissa on perämoottori vielä. Kyllä sitä tuossa pikkuhiljaa niin lähettää sitten käymään eri paikallakin kalassa tuolla. Tällä hetkellähän tuossa ihan hyvät kuhinat on tuossa ihan rannassa, ne on niin paljon vaikka mitään. Niin että sitten ensi jaksossa, että mitä muuta kaloja siinä oli ja näin poispäin. Tuossahan on muuten sitten niin kelalaakku. Tämä kelalaakkuhan kuuluu tähän kassiin, minkä minä silloin esittelin. Esittelin, että tuo minun jikilaakku, tai missä nyt on jikit ja kaikkea noita semmosia. Ja tätäkin rasioita varmaan tullaan jossain vaiheessa myyntiin. Tämä on semmonen isompi rasia, semmonen salakkumainen. Toinen salakkumainenhan on se, missä on ne reijät, joka on vähän niinku spintupeille tarkoitettu. Ja sitten siihen arvontaan on hyvin, nyt kun arvon se 15 miljoonaa katselun kerran kunnia se tämä. Siellä on vaikka mitään spintupeja ja kaikkea, niin semmonen laitetaan sitten arvontaan tosiaan ja jossain kohdin tuossa odotellaan nyt vähän aikaa hyvin, se tuonne on kommenttia tullut, mutta katsotaan, että missä vaiheessa pystyt pyöräytettään se sitten. Näin. Noihän mulla sitten itellä on ne tosiaan näin. Näin oli nämä spintupäät, että nyt kun on porannut reijät noihin reunoon, niin siellä on niinku karvaviukat on siellä tuolla tavalla. Sankossa on tuolla sitten loput. Mutta tuolla tavalla se kannattaa. Minä ainakin tykkään noin, että mulla on niin paljon noita, että jos minä rupesin tämmöisiin rasioihin tukemaan, niin näitä pitää sitä laakkuja olla monta kolien mukana, mutta kuitenkin niin. Mutta ei tässä tämän kummoisempia. Vähän tunnelmia ja huomenna töihin. Ja huomennahan tosiaan arvottaa sitten se 80 euron lahjakortti sinne jossain vaiheessa työpäivän aikana tehdä video varmaan aamusta heti ja oli siihen 60 euroa. Elikkä nythän se jatkuu vielä, että
koodilla pottukoodalla tosiaan, niin ilmaiset toimituskulut huomen aamuun asti on. Niin 35 euron tilaksi, tai se yli meneviä kaikki, niin ilmaiset postikulut, ja sitten 60 euro tilaksi, niin kaikki, jotka on tilannut 60 euroa, niin niihin keskiarvottaa 80 euroa lahjakortti Onegerin verkkokauppa. Eli huomenna aamuun asti, jos joku haluaa ajatella, että kalastusvehkeitä ostaa, niin huomenna aamuun asti on vielä nämä tarjoukset voimassa. Näin ikkästi. Ja huomenna aamulla sitten, kun töihin menen, niin siinä ei katsella sitten. Ja samalla lailla arvottaa, laitetaan ne tilausnumerot pikkulapuille ja sekaisin. Ja sieltä minä sitten käydä. Otan tilausnumeron ja sen tilausnumeron perusteella katsotaan, että kenelle se osuu. Kuka voittaa 80 euron lahjakortti. Mutta ei tässä tämän kummallisemmin. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin ja jatketaan huomenna asioita. Pillu. Hei hei.